No niin, hengät rauhaa ja sitten sanotte, että täällä on herkkuja. Terve. Noin. Otetaan vielä yksi tommonen. Molemmille. Me lähdettiin tänään myös tonne suuntaan, mutta tänään me lähdetään tänne suuntaan. Joo, ja tässä olisi just raakaan baari, jos haluaisi se tulla. Ja tässä on maistiaisia. Oi, oi, oi. Tällaisia ihania raakakakkuja. Oi vitsi, kun ihan... Loppu neljältä. Okei. Okay. Tosissaan meillä on tässä on kurkitsakeittoa ja sitten sen kanssa oli sitten crackeri ja juusto. Tuollainen piirakka vaihtoehto ja salaatti ja sitten on herkkupöytä. Jos tuntuu, että voit laittaa pihvin nuudelin päälle, niin siis saatte sanoa, että tuolla sitten vielä kassa lopuksi. Okei, tuolla on sulle lautasta, jos haluat täällä syödä. Ja... Tässä on kastike. Ah, siinä on kastike, joo. Se on tämmönen viherä vesko. Joo, läjäys. No oikein. Uudelle jäsenelle. Laitatko itse kastiketta vai? No laitan vaan. En tiedä, miten sä tykkäät. Kyllä mä tykkään tästä. Se on aina iloinen. Sano sitten, laitetaan lisää. Vähän laittaa vielä lisää. Siinä on siis oliiviöljyä ja... Se on korkeampi. Ne riittää. Sä oisit pakkupin. Miltä maistuu? Onko tää parempaa sulla? Aha. Tai siis me sieltä oasista. Mä en ymmärrä, mikä mulla on. Se oli liittyy. Siinä hyväksi. Siinä on niitä pellavan siemeniä, rouhittuja ja kokonaisia. Siinä on tämmönen nuudelipulho. No, tällaista. Kai tässä on ituja ja kaikkea kivaa. Lähinnä ituja. Mä haluan maistaa tätä, koska tota... Joo, tässä meillä on sienipinaatipiiraka, joka tämä pohja on tietysti kukkakaalista ja aurinkonkukan siemenistä. Se on pehmeää ja mehukasta. Ja sitten siellä on pinaattitoite. Ja sitten päällä on koristettu cashew-majoneesilla. Pestulla ja sienillä. Minä tykkään paljon valmistaa ruokaa ja usein keksin jotakin uutta reseptejä. Joo, siellä on kukkakaari ja porkkana, joka on marinoitu karjaa kurkuma marinoidissa. Ja sitten siellä on versoja, ittuja ja vihanneksia. Ja sitten siellä päällä on cashew-majoneesi. Joo. Sit voi katsoa. Ei ole villivihanneksia. Kyllä siellä on. On ei ole villivihanneksia. On niitäkin se asia. Kyllä. Se on varmaan ihan ottaa. Saisi tuolla meidän herkkuja? Aina saa herkkuja. Kyllä varmaan. Joo, tässä on mansikaraakakakku. Se on tämä kuin juustokakku tyyppinen. Se on tämä pohja, on saksanpäkkinä ja taateli. Ja sitten siellä on cashewpähkinä kookoselitaite. Meillä on kaksi taitetta. Yksi on sitruunamakuinen ja toinen on mansikamakuinen. Sitten koristeeksi on mansikoita ja mansikahiluja. Se oli joku porkkana kakku. Ne on suklaita. Ja ne on chiaputkinen. Tässä on noita chiajogurtteja. Itse asiassa, kun tämä resepti tulee seuraavassa lehdessä. Nämä raakakaarin reseptit. Avokadokeittoa tai kesäkurpitsakeittoa ja sitten jos tää on ihanaa tää tämmönen kukkakaalimasala ja siinä on se. Se on valmis. Se on valmis, mutta jos haluat siihen vähän vielä lisää salattia, niin saat samalla hinnalla. Sä haluatko tätäkin vielä? Joo. Vähän siihen. Hei ja sit laita tätä kastiketta. Tää on ihana. Tuosta saat laittaa itse. Hankkikortti. Se suuskin nyt. Ei ole vielä pankkikortti. No äitin korttia viimeinen. Meillä on sähköiset pelit ja pensselit. Tässä olisi chia-pudingin alennuksessa 2 €. Ota se niinku eturuuaksi. Tää näyttää niin terveelliseltä, että hän lupasi, että mä hurmaan mun tyttöystävän viemällä. Oi, hyvä. Hei, mut kysyn nyt yksi kakkupala.
Me voidaan antaa sun maistiaiseksi tämmönen raaka brown. Avaa se, niin saat viedä tuota jälkeen. Mä otan maistiaiseksi. Noin. Oi, että kiitos. Ja sitten kuule, teillä on kivaa. Varmasti. Se on viimeinen annos, kuule. Se on onnekas, asiakas saa sen sitten. Hyvin on mennyt, kiitoksia. Loppua kohti kiihtyy, eli ihmiset eivät tulleet 12, että sitten vasta 1:30 jälkeen. Oikein hyvä juttu oli. Aluksi vähän hiljasta, mutta sitten alkoi tapahtua. Ja nuoriso oli sisäänheittäjinä. Ja saivat hienosti talon täyteen. Tosi mahtavaa, että kun ihmiset saa lehden, sitten huomaa, että raakabaareja järjestetään, ja täällä on käynyt mielettömästi tänään jengiä, vai mitä? Melkein kaikki ruoat on mennyt.